Tässä on LCD-näytön emulointiohjelma, jota voidaan myöhemmin käyttää LCD-näyttöjenkin kanssa. Ohjelma toimii seuraavasti. Ensin tulee 2x16 LCD-näyttö. Ylhäällä on ohjelman nimi LCD Display. Ohjeena näytöllä press, paina 0, 1, 2 tai 3 ja kuulla sitten voit poistua ohjelmasta. Näppäimistön numpadilla käytetään sitten näitä numeroita. Tähän voisi lisätä kaikki kirjaimetkin. Ne vaan pitäisi ohjelmoida erikseen. Painetaan nyt numeroa 0. Se puhdistaa näytön ja laittaa sen 0 ensimmäiseen ruutuun. Paina näitä muita numeroita, niin ohjaan siirtyy aina seuraavaan ruutuun ja kirjoittaa sitten vastaavan numero, mitä painetaan. Kun päädytään viimeiseen ruutuun, näyttö taas tyhjenee ja taas aletaan sitten alusta. Näin vaan kirjoittamaan. Eikä tässä sen kummempaa. Tässä on käytetty taulukoita paljon ja niitä sitten haetaan. Tässä ohjelman kaavio. Täällä lopussa on kirjasto. Tällainen aliohjelma. Tuossa on numero 1, 2-ulotteisena taulukkona. Kun katsoo noita ykkösiä, niin ne muodostavat numeron 1. Se on talletettu taulukoksi ONE. Täältä löytyy A-kirjain, ykkösillä kirjoitettuna. Sen nimi on A. Kakkosen nimi on TVO, kolmosen TRE ja näin poispäin. Ja näitä kirjaimia sitten haetaan muilla aliohjelmoilla sopiviin kohtiin. Tausta, mikä tässä ohjelmassa oli, nämä harmaat ruudut, nehän koostuvat 5x8 ruudukoista. Nämä harmaat ruudut ja siinä on siis tuollaisia pieniä neliöitä, 5x8 kappaletta. Ne on rakennettu näistä pienistä neliöistä piirrän neliöohjelmalla, jonka neliön sivun pituus on 13 pikseliä. Ja tässä olisi eri värivaihtoehtojakin, mutta sitten tänne on annettu 4, jolla tehdään harmaa taustanäyttö. Aliohjelma kirjain tekee sitten tämän 5x8 kokoisen ruudun näistä piirrän 4 ruuduista täällä. Eli tätä ohjelmaa käytetään 40 kertaa saada yhden kirjaimen tausta. Sitten yläpänä oleva ohjelma, niin tähän sitten on ohjelmoitu se, että saadaan 2x16 riviä parametreilla. Clear Screen tarkoittaa sitä, että tämä harmaa ruudukkonäyttö ohjelmoidaan päälle uudestaan. Ja siellä on sitten käytetty ajastinta, että se alkaa vasemmasta ylänurkasta ja käy nämä ruudut läpi. Piirrenumero aliohjelma taas sitten kirjoittaa joko numero tai kirjaimen sellaisen, mikä on tänne kirjastoon ohjelmoitu. Se oli tuossa piirrennumero. Seuraava ohjelma, mones numero, sitten käyttää tätä piirrennumeroa siten, että
monisnumero tarkoittaa sijaintipaikkaa, mihin kohtaan halutaan sen numeron syntyvän. Tästä ylöspäin sitten toteutetaan näppäintoimintoa. Tuolla kuunnellaan näppäimistöä. Numpadia 0, 1, 2 tai 3. Ja kun sitä painetaan, niin mennään alueohjelmiin sanat 0, 1, 2 tai 3. Ja mitä ne tekevät, niin ne sitten sanat 0 käy hakemassa kirjastosta numero 0 ja kirjoittaa sen oikeaan sijaintiinsa. 1 taas sitten menee ihan vastaavalaisen ohjelmaan, mutta tuolla on parametrinä 1, jolloin kirjoittaa 1. 2 painettaessa näet taas tuolla on numero 2. Näin. Ja sitten ohjelman alussa on ohjelmoitu näillä kirjaston kirjaimia vastaavilla numeroilla. Tämä teksti press 0123 kuit. Ja sitten ylhäällä otsikko LCD display. Eli tuolla kun kirjoitetaan press, niin se on 17, 18, 19, 20. Kun mennään tänne loppuun sitten nähdään, että 17 on P, 18 on R, 19 on E ja 20 on S. Ja niiden kuvat vielä kerran ovat tässä. P on P-muotoinen, R on R-muotoinen, E on E-muotoinen ja S on S-muotoinen. Ja harjoitustyön tehtävä tässä oli opetella käyttämään tätä, kuinka varastoit tietoa kaksiulotteisiin taulukoihin ja kuinka noudat sieltä sitä tietoa ja tulostat niitä sitten erikokoisiksi neliöiksi tai 13×13 kokoisina neliöinä, jotka muodostavat näitä numeroita.